Tässä autossa on yksi Bemarin huonoimpia moottoreita, eli N43. Kuten mulle yleensä käy, niin jos mä hankin jonkun auton, niin mä yleensä joudun korjaamaan siihen ne ihan kaikki tyyppiviat, mitä siinä on. Ja mikä on nyt sitten tämän videon aihe? Onko se ne suoraruiskusuuttimet, jotka näistä aina hajoaa? No ei, vielä. No onko se ruostuva taka-apurunko? No ei, se on jo vähän suojattu. Onko ne apsikehät? No nekin on jo tehty. Onko se lämpärin kenno? No sitä on yritetty. Yksi semmonen mörköli tässä ilmassa leijailee nyt vielä aika vahvasti ja arvakkaa mitä? Se olisi tää jakoketju ja kiristin ja ohjaimet. On se tähän kertaalleen vaihdettu jo tähän autoon, mutta siitä on jo aika paljon kilometrejä sen jälkeen ajeltu ja mä oon vähän havainnoinut semmoista, että se ei voi välttämättä ihan hyvin nyt se ketju tuolla. On se vika sitten siinä kiristimessä, että se sen takia on löysällä tai on se sitten jo venynyt se ketju tai jotain, niin voidaan ottaa tähän pari klippiä, että mitä mä oon sitä tuossa vähän kokeillut diagnosoida. Tehdään tälle nyt kylmäkäynnistys, joka nyt on vain niin kylmä, mitä täällä tallissa on. Täällä on joku ehkä 13 astetta plussaa, ettei täällä mikään superkylmä ole, mutta auto on kuitenkin yön yli tässä seisonut eikä sillä ole mitään muuta tehty, niin tavallaan siinä mielessä kylmäkäynnistys, niin katsotaan pärähtääkö yhtään ketju siinä ja sitten vähän kaasutellaan vielä, niin katsotaan mun mielestä siinä kun nostaa kaasun, kun on ensin vähän niin kuin painanut kaasua ja sitten nostat, niin se vähän niin kuin räpsähtää sillä ikävän kuuloisesti, niin katsotaan. Niin mä laitoin, mulla siis mikki on täällä itsellä ja laitoin sitten toisen tuohon varoksi, että saadaan varmasti sitä ääntä talteen. Ei se nyt kyllä kauheasti pitänyt ääntä. Annetaan vähän öljyn kiertää ja sitten kaasutellaan. Ei ollut selvästikään niin kylmä, että tulisi sitä ääntä. Mutta toi kuuluu. Se ei kyllä kuulu tuolta edestä. No hyvä näin vasta videolle kuvatessa huomata, että se rapsunta kuuluu jostakin tuolta auton takaa tuolta alta, että liekö siellä pakoputki sitten jossain hinkkaa tai siellä on ehkä joku muukin lämpösuoja irti sitten kun se takinmuoinen, mitä mä siellä fiksasin tai jotain, mutta nyt se lopetti, ei sitä kuulu enää ollenkaan. Mutta eipä hätää, tässä toisessa klipissä kuuluu tää ketjun rapina huomattavasti paremmin. Joo, niin tällä tosiaan kyllä täällä jonkin verrankin pääsee liikkumaan. Jos niin tuossa alkaa se ratas nyt tuossa sitten, niin ei se nyt heti siitä päältä hyppää, mutta on sieltä että löysää. Toki tää on nyt hetken tää auto tässä ollut sammuksissa, että varmasti niin kuin voi olla, että kiristin on jo löystynyt, kun ei ole öljypainetta nyt justiinsa enää ollut, mutta siltikin niin on tää vähän tällainen. Vähän on nyt tällainen. Että. Ja se mikä tässä kans on, niin jos tuosta läheltä katsotaan, niin tuossa ketjussa selvästi näkyy tuollaista niinku hankaumaa, että noi lenkit tuossa niinku kiillottunut tuosta, että näkee, että kyllä se johonkin on ottanut kiinni tuolta niinku ulkopuolen osalta. Kun tämä puolihan nyt sitten ei kai kosketa muuta kuin niihin ohjureihin sitten niin en tiedä kuuluuko se nyt aivan nuon kiillottua sitten tuosta, että nostajan naputus tuolta mun mielestä niin kuin selvästi kuuluu tuolta niin kuin pakopuolelta jostakin ja mitä nyt tuossa lueskelin, niin se on vissiin näissä jossain määrin tyypillistä, että sieltä voi väsähtää justiin sieltä pakopuolelta joku nostaja tai useampia ja mä ajattelin, että mä voisin sinne koittaa niitä vaihtaa ja samalla jos tuota ketjuakin sitten tuossa uusia, niin menisi sitten nekin siinä samalla. Tilasin niitä nyt sitten sen 8, että saa vaihtaa pakopuolelle ne kaikki sitten. Ehkä olisi voinut vaihtaa imupuolellekin, mutta enpä nyt sitten jaksanut sinne tilata niitä. Mutta tosiaan sitä olin kanssa sanomassa, että tämä konepelin lukko kanssa on ruvennut vähän temppuilemaan, että se ei nyt näköjään mennyt oikein lukittua äsken. Ja tuossa viime kerralla kun avasin, niin se avaaminen oli hyvin vaivalloista, että se ei mennyt aueta. Että pitäisi nyt vähän tutkia vissiin sitäkin, että mikä siinä on ennen kuin se jumittaa, niin että mä en saa sitä enää auki. No katsotaan nyt saman tien vähän tätä lukkoasiaa niin kuin mä pistän tämän auton pihalle, kun tämä nyt jäi tässä vähän niin kuin vaivaamaan. Mä otin tähän vähän jo työkaluja, niin tsekkaillaan vähän mitä se näyttää. Tuossa on tuo lukkolaite niin kuin on. Tuossa auton keulassa noin. Ja sieltä lähtee niin kuin se kaapeli tuonne ja se itse asiassa näkyy tässä. Ja
Mä vähän tuossa jo googlailin, niin se on ilmeisesti tossa on semmonen niinku katkos, minkä saisi tuosta avattua ja siitä voisi sitten vaihtaakin niinku noin kaapelin pätkät, eli toinen osa menee tuonne vasemmalle ja toinen sitten tuonne kahvalle autoon. Mutta tällä lailla äsken jo sitten testasin, että tosta nyt sitten nyt se olisi niinku auki mun mielestä ja sitten kun tuo konepelti tulee, niin siinähän on sitten tämä, mikä menee sinne. Tuossa on toi niinku jousi, mikä pitää sitä jännityksessä sopivasti ja ettei se nyt aivan niinku kolahda sinne vain. Niin, mutta tuo on se, mikä sitten lukittee niinku sen. Se jousi niinku pökkää vissiin tuohon kohtaan ja sitten tähän pökkää sitten tuo salpa, mikä tuolta tulee tai mikä nyt onkaan. Niin tosta kun se menee tuonne, niin tuo kääntyy tosta. No. Noin. Ja nyt se olisi niin kuin lukossa. Mutta ei siinä mitään tänne, kun mennään sitten kiskomaan täältä kahvasta. Niin jos olisi se tilanne, että se olisi poikki se vaijeri, niin sehän ei tietysti enää tästä aukeaisi, mutta tuosta kun vähän nypätään, naksahti. Ja nyt se on kyllä täällä sitten taas auki. Eli näyttäisi, että ei tuossa nyt tarvitse siihen vaijerin vaihtoon ainakaan ihan heti alkaa, mutta olisiko se sitten vaan, että se jumittaa toi lukkosysteemi jotenkin, niin voisin koittaa sitä vähän putsata ja öljytä, niin sen takia mulla onkin tuossa jo noita mömmöjä. Mä suhauttelen tosta ensin vähän jarrukliineriä sinne ja sitten litiumirasvaa perään. Noin, se saisi nyt siitä vähän ensin haihtua kyllä. Tiedä, onko täällä enää mitään. Vähän tuosta sitten liikuttelen samalla. Katsotaan, vetriytyykö se yhtään. No, vähän niin kuin tuntuisi heti, että liikkuu paremmin. Joo, sen saa tosta vaan helposti nyt nipsautettua, niin meillä vähän laitan lisää. Kokeillaan. No ei se kyllä. Pelti kyllä menee aika syvälle, mutta se ei lukitu. Nyt se otti kiinni. Menikö se vähän niinku syvälle? No ehkä se jollakin lailla sinne pelittää, niin antapa olla noin. Joo, kyllähän se tosiaan semmoiselta kuulostaisi ja näyttäisi, että on ehkä venynyt toi ketju tai sitten se on se kiristin sieltä antautunut. Niin, pakko se on ruveta vaan tätä värkkäämään. Ja nyt sitten se tyyli, millä tätä lähdetään nyt tekemään, niin mä heti sanon, että tässä on nyt sitten erilaisia tyylejä. Mä en aio tehdä sitä niin kuin parasta tyyliä, vaan tästä tehdään nyt semmonen niin kuin, ei ehkä ihan minimi, jos se minimi olisi niin kuin sen pelkän kiristimen vaihto, vaan tehdään semmonen niin kuin keskitason ratkaisu ehkä nyt sitten tähän, koska mä lähdin tuossa speksaamaan tuolla, että mitäs kaikkea tähän nyt niinku pitää ostaa, jos tämä niinku oikeasti tekee hyvin, että sinne otetaan ne uudet vanospyörät ja vaihdetaan se öljypupun ketjukin ja taas joutuisi ottaa tuon öljypohjan sieltä irti ja työ on aikamoinen ja sitten mä rupesin katsomaan sitä osalistaa, niin ruvettiin menemään yli 500 € sitten siinä hinnassa, niin rupesi vähän tuntumaan, että no onko tässä nyt enää järkiä, että kun kuitenkin olisi tarkoitus pitää tämä auto sillä kohtuu edullisena, niin en mä nyt niin kuin ehkä kontentin takia tietysti voisi tehdä oikein vimpan päälle kaiken, mutta jotenkin niin, tämä on 270 tonnia ajettu auto, en mä usko, että tämä kestää 400 tonniin, niin jotenkin ei vaan niin kuin viitti aivan niin kuin mahdottomasti hakata tähän rahaa, niin tehdään semmoinen, millä mä uskon, että päästään pitkälle taas eteenpäin, mutta ei niin kuin hakata aivan hulluna rahaa tähän. Ja se tarkoittaa sitä, että ketju vaihtuu, se voi olla, että se on venynyt, se vaihtuu ne laahaimet, ne saattaa hajota, ne on tällä hetkellä onneksi vielä ehjät. Sitten tietysti noita tiivisteitä ja mitä siihen nyt tuleekaan sitten niin ainakin tuo Venakopan tiiviste pitää vaihtaa. Se ihme kyllä on vuotanut vielä. Mutta semmosilla lähdetään nyt sitten liikenteeseen, niin eiköhän aleta purkaa ja katsotaan miten homma edistyy. Kurkataan vielä nämä osat, mitä mä hommasin. Tulee itsellekin vähän muistuteltu, että mitäs mä oon tähän hankkinut, niin täällä on ihan ensinnä nyt, no jos tuosta aloitetaan, niin
Tuossa on Cortecon tiiviste, eli tämä on se venttiilikopan tiiviste. Se pitää vaihtaa, kun se pitää irrottaa tuo venttiilikoppa. Sitten täällä on Kolbensmithiltä. Mä otin tämän itse niin kuin jakoketjusatsin. Mielestäni on laatumerkki, niin otin sitten sen. Näitä oli aika monelta valmistajalta ja hyvin eri sisältöisiä myöskin, että mitä tähän niin kuin kuuluu tähän palettiin. Mutta tässä on tämä niin kuin päälaahain sydämi, tämä isoin. Ja sitten täällä on tämä pienempi, tämä taitaa tulla sinne niin kuin noiden niiden vanospyörien lähelle siihen aika ylös. Ja tää on se kiristin. Se on tällainen vähän niin kuin iso pultti, missä on sitten tuolla. Ja sitä näköjään pystyy ihan sormilla liikuttamaan. Tässä on sitten tämä ketju. Aika ohkasta tämä kyllä on. Vähän niin kuin tuntuu, että onko tämä edes niin kuin se varsinainen ketju vai onko tämä se öljypumpun ketju. Toivottavasti tämä nyt on se oikein varsinainen. Tämä näyttää tosi hentoselta. Tämä taitaa olla se niin kuin kampiakselin pultti uusi. Tuossa oli jotenkin muitakin pulttia pari. Tästä en oikein nähnyt, mutta tässä lukee, että camshaft pulley, eli sen mä olin ostanut näköjään uuden, että saadaan sinne kampuralle nyt sitten uusi se hammaspyörä. Olin ottanut näköjään ton kampuran Stefankin, mutta mä en tiedä pääseekö tätä edes vaihtamaan nyt tällä tyylillä tehden, että voi olla, että tämä jää nyt kyllä hyödyntämättä. Ehkä turha muutenkin. Mutta sitten, minkä meinasin jo unohtaa, niin mä olin ostanut näitä venttiilipainimia myöskin satsin. Mikähän tää on, joku Motive Components. On ne aivan shittiä. No en tiedä, mutta kun tuolla on kuunnellut, että siellä pakopuolella vähän niin kuin naputtaa kautta tikittää ja sitten netistä jostakin lueskelin, että siellä on semmoista taipumusta, että ne saattaa just sillä puolella ruveta oirimaan, niin kokeillaan huvikseen vaihtaa nyt kun kerran autaan toi venttiilikoppa, niin hiljentyisikö toi koneen ääni sitten, jos sais tonne uudet. No niin, mä yritän, että tekin näkisitte jotain, että toki tarkoittaa, että mun pää palaa puhki nyt sitten, mutta ei se haittaa, niin parempi ehkä niin aletaan nyt siirtelemään tästä tätä tavaraa. Mulla itse asiassa tämä oli vain täällä vähän niin kuin valesvirjeessä muutenkin, kun piti tuota autoa tässä käytellä, niin panin tuon liittimen tuonne paikallensa. Ja sehän on tosi tiukka. Noin. Tää on tämmönen ilmaputsarikotelo tästä pois. Se on täällä vähän tiukas raus. Ei nyt ihan niin vähäkään tiukas raus, kun se joka suunnasta ahdistaa. No. Käyn ottamassa akun kengän irti. Näitä pitäisi tosiaan saada tästä vähän päältä pois näitä johtoja, niin varmaan yksi tapa voisi olla se, että ottaisi tuosta pois ja nuo pois ja en tiedä pitääkö nämä ottaa kuitenkin pois, mutta näitä saa sitten vähän ehkä niin tuonne, mutta toisaalta nyt sitten ne saa ilmeisesti niinkin, että ei tuonne tämä sovikaan. Irrotetaan täältä päästä näitä ja sitten käännetään vähän tonne päin. Olipa vähän ilkiä tuolla nuo klipsut, niin saada ne sieltä pois, mutta sitten se lähti. Mä en tiedä, onko tällä mitään muuta pointtia, mutta kun on tuotu tää lisävirtapiste nyt sitten tähän niinku saataville tuosta koneen yli. Koska sehän on niinku tossa sitten. Pelkästään sitä mutteri putoaa, mutta putoskin hylsy. Joo. Sitten kalastellaan. No, ei ollut paha. Täällä on kohtuullisoja liittimiä nämä. Noin. Täällä samanmoinen. Mä oikein näytän nyt, kun täällä oli mielenkiintoinen juttu, koska joltain videolta tosiaan näin, että tämän saa tästä huitastua pois tieltä ja mulla ei siis ole nyt mitään sitä tissiä tai sitä muuta, mistä näkisi tämän varsinaiset ohjeet tämän homman tekemiseen, niin tuossa videolla ainakin tehtiin niin, että siirrettiin nämä johdot täältä pois tieltä. Ja mä niin kuin muuten saan tämän niin kuin jo tästä näin, mutta täällä on tämä yksi nippu, mikä tulee tähän samalle liittimeen, mistä tuoltakin tulee tavaraa, niin sehän ei nyt sitten onnistu muuten muuta kuin, että pitää saada täältä niin kuin purettua tuosta niin kuin irti tämä nippu. Mutta tämä oli fiksusti niin kuin tehty, tämä on aika helppo kuitenkin. Eli täällä on tämä ensin tämä lukitussalpa täällä näin, missä tämä piti avata, että sai tuolta niin kuin irti tuolta, mikähän eku tuolla nyt sitten onkaan. Ja nyt sitten täällä on tämä
nippu, tämmönen harmaa liitin, niin siellä on tollanen lovi, tai tollanen niinku klipsu, tuolla, sinne jos sattuu osumaan noin, niin sitten käy niin, että tämä saisi vedettyä täältä tämä liittimen niinku välistä pois, mutta se ei mahdu, kun tässä on tämä, mutta sitten taas sille on tuolla tollaiset kolot, että kun tuonne vähän pökkää meisselillä ja toisella puolella täällä on samanlainen, niin jos sinne osuu, noin, niin tämän saa tästä pois ja sitten saa tämänkin täältä pois. Niin nyt mä saan jaettua tämän tästä niinku 2 palaan, niin toi saattaa onnistua. Mutta pitääköhän tämä kuitenkin tämä tukitanko tästä värkätä irti. Se tuntuu kyllä vähän olevan tuossa tiellä. Mä en varmaan saa tuota venttiilikoppaa siitä muuten pois. Jaa, mutta tässähän olikin muuten niin, että tätä ei tarvitsekaan tätä koko kepakkoa irrottaa niin kuin E60, vaan tää oli niin kuin jaettavissa puoliksi. Ja tuossa näytti sitten olevan niin, että sen takia tässä on tämmönen salaluukku, tämmönen iso onnenlantti, minkä saa siitä pois. Niin tuolta saadaan se auki ja tuolta. Selästä vaan napsahti vähän, kun tuosta käänsi. Ehkä se on hyvä. Niin, tämäkö oli eri kokoinen? Olisiko se E18? Jep. Joku laittanut lujaa. Minä. Ei minäkään, mutta tarviikohan sitten edes ottaakaan? Siellä oli semmonen haarukka mun mielestä. Eikö ollutkin? Jep. Tuolla on vielä jotakin, joka ahdistaa. Koska tää pitää tehdä niinku vissiinkin vähän niinku toisaalta toisinpäin. Joo, ei se vissiin auta muuta kuin aukoa nuo korkeapainepolttoainelinjat tuosta, niin joo, mikähän se, onko se 14? Suhahtaakohan se kuinka? Tuolla vingahti vain vähän. Lähti yllättävän helpostikin auki lopulta. Ja varmaan olisi hyvä koittaa pitää aika puhtaana sitten nämä linjat. Jotenkin tottunut, että tulisi dieselin kärryä, kun avaa tämmöisiä linjoja, mutta täällä tulee bensan kärryä, niin se tuntuu oudolta, mutta tää on nykyaikaa. Niin kuin siis bensakoneiden osalta, että on näitä suoraruiskuvehkeitä, koska common rail-systeemit on aika samanlaisia dieselissä. Taas tuosta tuo suutintukki pois, tai siis, niin ei tämä ole, tämä ei ole suutin, tämä on siis joku polttoainejakotukki, mikä tämä nimi sitten voisi olla. Suuttimethän ei ole tässä kiinni suoraan. Eikö nämä ollut 10? Ei ne ole. Se tässä on hyvä, että kun antaa tuon kameran pyöriä koko ajan, niin sitten kun mä en kasates enää muista, jos tässä tulee välipäiviä, todennäköisesti tulee tässä välissä, niin sitten kun mä en muista, että kuinka nuo polttoaineputket tuossa esimerkiksi oli, kun ne on varmaan kaikki vähän erimoisia, niin helppo katsoa videolta sitten, niin ei tarvitse niin kauan sovitella. Että voisihan mä olla hyvä remonttityyli näin muutenkin, vaikka ei edes tekisi tubevideoita, niin pitää koko ajan joku kamera pyörimässä, niin olisi ihan nätti. Ei tarvitse muistaa erikseen ottaa kuvia matkan varrella, jos koko ajan video pyörii. Tuossa on myös tuollainen, mikä sitten unohtuu varmasti laittaa kiinni takaisin. Miten olisiko tuo pitänyt ottaa vain irti tuosta tuo? Ehkä se helpottaa elämää, kun ottaa tuo vielä tuosta pois. Eikö se sitten ole, että sen saa siirtää sivuun, kun se on tuosta auki. Jotenkin kumituttia noihin pitäisi kyllä laittaa noihin suojaksi. Mikähän se voisi olla? Nyt mä oon taas tehnyt jotenkin tosi hienoa. Tosi hienoa. Niin kuin mua vaivasi, että millä mä tukin nuo polttoaineliittimet tossa, ettei sieltä niin kuin ensinnäkin niin kuin menisi mitään likaa, mikä olisi tietysti se tärkein juttu, mutta sitten toinen, että täällä ei haisisi niin mahdottomasti bensalta koko ajan, niin ei mene taju, niin mä tein hienon virityksen. Tuolla niitä näkyy. Tuolla ja sitten täällä kans. Joo, mitä kummallisia juttuja nuo on. Otetaan tuosta yksi esimerkki. Se on siis tällainen, mikä täältä paljastuu, niin tommonen. Eli otin tommosta vesiletkua,
jotain löytyi pieni pätkä tuolta ja siihen sitten nitriilihanskasta leikkasin aina noita sormia sitten ympärille, niin tämähän tuntui toimivan ihan hyvin, niin se pysyy kohtuullisesti paikallansa ja ehkä nuo pensahöyryt ei välttämättä ihan heti sulata tuota hanskaa sitten toivottavasti, niin nämä voi hetken aikaa kestääkin. Pistin tuohonkin nuo hienot tulpat paikallensa ja mä oon tästä vähän jo irrotellut, eli noista puolista otin täältä irti nämä niitten liittimet. Tuossa näkyy tuossa ja siellä on nyt pari tuollaista maapiuhaa tuolla vielä kiinni, pitää ne irrottaa. Mutta mä huomasin tässä samalla yhden jutun. Täällä on ton yhden puolan johtoja joskus vähän fiksailtu. Eli tuossa näkyy tuossa noin. Siihen on laitettu tuollainen jatko, missä on sisällä noin tinat ja sitten sukka tämmönen valmis systeemi. Niin kun tuosta en ole sillä huolissa, niin ihan hyvän näköinen mun mielestä toi liitos. Niin toki näyttää, täällä oli mummollakin jossakin samassa puolessa, onko se tuolla alempana. Tuolla saattaa jotakin näkyä. Niin. Tehty sille tommosia jotain asioita, mutta kyllä tää ainakin ihan tuntuu käyvän hyvin, paitsi tosiaan kylmänä joskus vähän huonosti lähtee käyntiin, mutta niin kun en usko, että se on tuosta kiinni. Mutta tästä pitäisi nyt saada vedettyä nämä kaikki johtut sydämit pois tieltä ja näin, niin sitä mä nyt tässä seuraavana yritän. Meinas kyllä heti tulla probleemi ja katastrofi. Tuolta mä oon siis irrottamassa tota viimeistä maadotuspistettä. Tuolla on siis vastaava tollanen, mihinkä menee toi maapiuha. Ja, täällä missä on jo aiemmin käyty jonkun toimesta, niin sinne oli laitettu semmonen liitin, mihinkä noi maapiuhat on viety. Ja se mokoma lähti, se oli niin tiukalla, että se lähti tuolta niinku pyörimään toi koko sydämi, ei se päällimmäinen mutteri, vaan koko toi pinnapultti tai mikä toi on, niin tuolta alempaa. Sitten lopulta mä sain sinne survottua nuo tommoset kärkipihdit, jotka silleen kääntyy se pää tuolta, niin sain pidettyä sieltä alhaalta kiinni siitä isommasta mutterista, että sain sitten auki se päällimmäisen, mutta vähän meinasi takuta. No, nyt mä sain nypittyä täältä irti nämä puolien johdot, niin kokonansa nämä liittimet ja muut, niin tämä pitäisi kai nyt pystyä tämä paketti tästä siirtämään sitten kaikkinensa. Ehkä. Joo. Ei, tuolla on vielä kiinni. Tuolla, mutta mä en tiedä haittaako se mitään. Jos tämän vaan heittää niin tästä näin. Noin. Kyllä se tuossa voi olla, ei se mitään siinä tee. Se menee siis tonne, tuolla on kai nokan anturit sitten, millekä se noi liittimet sitten menee. En tiedä lähtisikö se helposti irti tuosta, voi olla, että lähtisikin, mutta taisi itse asiassa lähteä tuolta noin. Sais vähän vielä tietysti lisää työskentelytilaa, jos sen ottaisi, mutta kuinkahan paljon siellä on kaikkia muuta. Voisihan sitä kokeilla ottaa tuon. Yksi joku pultti tossa, niin jos se tulisi niinku sillä helposti. Se oli ihan rehti 10, mulla oli näköjään tuo 11 vielä tuolla kiinni. Räikkäkin on vähän rikki, mutta kyllä se kuitenkin jollakin lailla vielä toimii. Joo, tää vielä lähtee tästä nätisti. Tuonne menee jotakin semmosia johtoja, että ihan kaikkea tästä nyt niinku saada. No joo, ei se nyt määräänsä enempää kyllä tuossa sitten enää auta. Jos se ne olisi siinä, se on vähän joustavampi ainakin nuo. Nyt mä oon tehnyt täällä tämmösiä asioita, että otinpa nämä puolat sitten irti. Niitähän on tietysti 4 kipalesta ja 2 näistä oli aivan todella tiukas, 1 ja 4. Noi keskimmäiset lähti ihan nätisti nyppäämällä, mutta se miten sai nuo 2 muutakin irti, niin jostakin kattelin, että onkohan tämä jotenkin mahtavaa konstia ja kyllä siellä joku markkinoi mahtavana konstina sitä, että tuosta joku jatko tai muu tuosta läpi ja siitä nypätä ja sitten mun mielestä tämä on niin kauhean mahtava ollut siinä mielessä, että yhtä hyvin se rikkoo tuon pirikkeen tuosta kuin joku muukin konsti, millä siitä vedetään, mutta joo, ehkä se vähän sitä vetämistä auttaa, mutta mä laitoin sitten lisäksi sormen tonne niinku tuon sähköliittimen pesään, siitä sai vähän lisävoimaa, niin se ehkä vähän sitten helpotti tuon elämää sitten tämän luukun tässä. Niin. Mutta tärkein ehkä oli se, että sen verran kun sain ostettua, että sai tuolta välistä sitten VD40 uitettua sinne sisälle, niin se kyllä niin kuin merkittävästi auttoi ja sitten se lopulta sitten plop tuli sieltä pois. Ja mitäkö muuta, niin no
Tuolta otin tuommoisen joku huuhotusletku tosta vaan irti. Ja nyt pitäisi tästä ottaa sitten tämä venttiilikoppa seuraavana pois. Mun mielestä siinä ei pitäisi olla, ellei sitten tämä ahdista, mutta mä koitan jättää sen eka siihen ja sitten jos se ahdistaa, niin sitten se otetaan pois. Mutta aletaan aukomaan täältä näitä pultteja pois sitten, ja ne on sitten lujassa. Ja nyt näköjään tuollaista paikallaan pysyvää sorttia. Eikä tämän kanssa ole niin tarkkaa, että mihin järjestyksessä näitä aukoo. Siinä taisi tulla mun porakone valmiiksi. Tuli ihan mehukkaat savut sieltä pihalle. Ei saisi kyllä vääntää tätä samalla kun käyttää tuota moottoria. Tein silti niin. Tuleekohan savua, jos laittaa tämän kiinni? En tiedä, kyllä se toimii vielä. Ei se ehkä täysin palanut vielä. Siinä on vähän tuota epäkeskohömpötystä, jos se sillä tulisi. Aina vähän tämmönen hankala paikka tämä. Ei ole nyt kovin tiukas. Onko tuolla vielä jotakin juttuja? Aivan niin kuin olisi tuolla joku kiinnike tuolla kiinni. Se on vähän sen näköinen, että pitäisikö sitä kuitenkin vähän löysätä, ettei se ota kiinni tässä kun tuota värkätään. Osittain jo vähän niin kuin irtoaakin. Onkohan tämä nyt kuitenkin sitten sellainen, mikä pitää ottaa pois? Joo, tuosta mä nyt nappasin sitten. Oho, hups. Pultit lähti kävelemään, mutta siis tämän mitä mä pohdin, niin kyllä se pitää irrottaa. Tuossa näkyy sen tiiviste, itse asiassa senkin saa ottaa siitä kyllä nyt varmasti pois ennen kuin se tipahtaa sitten kohta, kun mä otan tämän. No, olkoon nyt siinä. Mutta siis tämä on tuonne kanteen pultattu tuosta kiinni, no 2 pultilla, niin kyllä se pitää ottaa pois, että saa ton kopan irti. Kohtuu monesti on saanut jo konttia näitä kaiken maailman pikkuruuvia tältä auton alta, mutta en mä aina jaksanut nostaa tuota autoa ylös joka välissä. Niin mä oon sitten vaan käynyt täältä aina hakemassa. On vähän kaukana taas. Tää on kyllä parasta ajankäyttöä tää pudonneiden pulttien etsiminen aina. Mutta se vaan jotenkin kuuluu lajiin. Ainakin mulla. Tuo oli kyllä aivan omaa typeryyttä äsken pudottaessa, kun mä käänsin sen väärinpäin. Mä muistan, että siinä oli pultit vielä paikallaan. Hei, mitäs mä just sanoin siitä, että on loistavaa, että kun on video pyörimässä, niin voi sitten tarkistella sieltä myöhemmin. Mä näin sieltä, kuulkaa mihinkä se meni se toinen pultti. Vaikka mä katsoin vaan tuosta pienestä kameran näytöstä, niin silti mä näin, että se ehkä meni jonnekin tuonne se pultti tuonne väliin. Ja mä kyllä täältä jo niin kattelinkin tuonne väliin, mutta enpä osannut katsoa oikeaan paikkaan. Nimittäin tuosta kolosta, kun pudotetaan työkalu tuonne, niin sieltähän se löytyy. Haha. Ei mennyt varmaan kuin varttitunti hukkaan nyt tämän takia. Pitäisikö tätä nyt taas koittaa vähän nytkytellä, että alkaisiko tämä nyt olemaan niin kuin irti. Vähän niin kuin vielä jostakin puree. No niin, no tämä nyt voi tietysti olla yksi juttu tämä, mutta ei välttämättä. Ei, se tulee kyllä mukana. Mikäs täällä voisi olla? Onko nuo sitten? No ne on nuo justiin, mitkä tuossa lähti jo pyörimään aiemmin, niin ne taitaa olla yksi juttu nyt sitten täällä. Nyt alkaa näyttää sopiva. Vähän vielä katsellaan, että onko. Ei, kyllä nyt tämä tulee koko höskä täällä. Noin. Yes. No nythän täällä alkaa näyttää jo ihan moottorilta näköjänsä. Tästä samalla vähän näkee, että mites täällä voidaan sitten nokkien kanssa esimerkiksi. Ja no joo, ehkä ok. Saatan näyttää teillekin kohta. Se aina mennään hämääntyä, kun täälläkin lukee E1, E2, E3, niin
tulee ekana mieleen, että exhaust, eli niinku pakopuoli, mutta se on Einlass, eli niinku imupuoli. Ja täällä sitten Auslass pitäisi olla täällä. Joo, on. Eli on saksaa eikä englantia. Voisi mennä pieleen moottoria kasates, jos ei ole tarkkana. Tää katsoa, koska nuo tulpat on vaihdettu, että pitäisikö mun vaan hommata tähän tulpat. Ei tullut niitä otettua, mutta kun sitä kylmäkäynnistysongelmaa on siinä vähän on ollut, niin kai se voisi olla yksi aika helppo homma nyt sitten. Jos ei nuo nyt ole aivan juuri hiljan vaihdettu. Kyllä siellä joku merkintä oli, mutta mun pitää nyt katsoa, että koska se oli. Mutta tossa nyt on se meidän ketju tietysti sitten. Tuolla näkyy ohjuri ja tuossa, ja tässä on tämä keskimötikkä, ja nyt se on aika tiukalla. Mutta tää nyt täytyy oletettavasti pyöritellä sitten tosiaan, onko nyt sitten ykkösen yläkuolokohtaa vai mihinkä tämä lukitaan sitten niillä työkaluilla, niin otetaan se työkalu tuosta kohta esiin sitten ja näin, niin pyöritellään se sitten moottori siihen kohtaan, että saadaan jako lukittua. No joo, mulla on tosiaan tässä nyt tämä tulppatyökalu kädessä sen takia, että otetaan tulpat pois. Ja mä kävin tuossa tutkimassa vähän tätä auton historiaa. Siitäkin voisi tietysti tehdä oman videon, niin kuin siitä Opelistakin tein, että mitä tälle autolle on tuolla historiassa tehty matkan varrella, koska sielläkin oli ihan jänniä juttuja. Mutta tosiaan se ketjusarja tähän vaihdettu, niin se olikohan se jopa niin, että se oli 21 vuonna ja täällä oli 120 silloin ajettu. Ja täällä on nyt ajettu 270, että pitempäänhän tämä väli on nyt sitten jo mennyt kuin mitä se eka vaihto on ollut, jos mä nyt oikein katson. Mutta sitten näistä tulpista tosiaan, niin tähän oli vaihdettu kaikki puolat ja tulpat vuonna 2021 myöskin, mutta siinä kuitenkin ei ollut kilometrejä. Mutta sitten mä näin siellä 22 vuodelta tosiaan kuitin sitten, missä oli kilometrit, se oli 150 000 jotain. Että kun en nyt äsken ainakaan löytänyt kyllä niin kuin sitten kuittia, että olisi sen jälkeen vaihdettu näitä tulppia, niin näilläkin nyt sitten on voitu ajaa joku 150 ehkä näillä tulpilla. Niin ehkä olisi syytä vaihtaa, jos näin on. On vähän vaikea tietää, voi olla, että on tehty jotakin sen jälkeen. Kyllä tuossa nyt kuitenkin, niin kun kuitteja katsoo, niin ei tämä nyt aivan huonolla huoltopidolla ole sillä lailla. Kyllä tälle on tehty. Itse asiassa nuo jäähdytysnesteet ja jarrunesteetkin oli pari vuotta sitten vaihdettu, 2,5 vuotta sitten. Että kyllä tällä nyt on tehtykin asioita. Katsotaan, miltä nuo tulpat ainakin näyttää. Mä otan ne pois ja sitten tuosta tietysti voi katsoa senkin, että saadaan tuo kone pyöritetty ensin niin kuin sinne suurin piirtein paikkeille sitten, kun panee joku kepakko tuonne ykkössylinteriin. Niin mulla on tällainen 14 millinen tämmönen, tällä on Pemarista tulppia joskus ottanut, niin mä en tiedä, olisiko nämä tätä samaa sorttia sitten. Kyllä se ainakin näyttää olevan tuo kruunukuvio tommonen hyvin tiheä siellä, niin katsotaan, jos sekin ilmeisesti, että tänne pitäisi olla joku niinku ihme epäkeskojuttu tai muu, niin mä nyt panin tähän sitten tällaisen keikuttimen, mutta en mä nyt tiedä tarviiko tässä oikeasti edes olla, mutta kokeillaan nyt tuosta kuitenkin ottaa. Että ne on tyylikkäät nuo mun tötteröt tuossa. No ainakin se näytti irti lähtevän tällä. Napsautetaan vaikka kaikki tuosta. Tämä oli aika yllättävän löysä. Tuota kauhean tiukalla ollut. Oho. Työkalu jäi vaan kiinni. Saa nähdä onko nämä öljyset. Kuivalta näytti kyllä nuo puolat, mikä oli mun mielestä taas poikkeuksellisen hyvä juttu Pemariksi. Ja miksei muutenkin, että ei ole toi venakoppa sitten vuotanut tonne tulppien työ. Lähteekö nämä koko tötteret tästä irti? Näköjään. Tämmöset sieltä sitten tuli. Ei näissä nyt mun mielestä mitään hirveän huolestuttavaa ole sillä lailla. Käytetyt tulpat. Ei ole mitään hirveätä karstaa tai muuta ja näin, niin kai ne on jees. Ehkä vähän tämmöset on tällaista valkoista. Mäpäs koitan tämän flektin ottaa tästä vielä tieltä pois, niin pääsee vähän paremmin tonne ehkä käsiksi. Niin, otin täältä yhden torksin vaan täältä kulmasta ja tuolla oli sitten semmonen pikalukitus tuolla toisessa päässä. Musta näyttäisi, että tää tulee ihan tästä vaan. Vähän pitää varoittaa jäähdytysletkuu tuossa, mutta muutenhan tää aika nähtäisi, tää on kyllä tehty tosi helpoksi. Mäpäs koitan nyt töräyttää sitten sen suurin piirtein sinne oikeaan kohtaan tuon koneen ja no mä näytän tosta mitä mä oon tehnyt. Eli mulla on tuolla ykkössylinterissä nyt tollanen metallikepakko. Tuossa
sen takia, että siitä nähdään milloin se olisi se mäntä siellä ylhäällä. Sitten mulla on tietysti tuolla hynsy laitettuna tuonne kampiaksilan hihnapyörään kiinni, niin siitä saadaan pyöriteltyä sitten. Se oli nyt aika ylhäällä se mäntä ehkä, mutta tää ei nyt kyllä ole. Mun mielestä näiden nokkien pitäisi niin kuin molempien osoittaa tonne niin kuin keskelle ja ylös sitten. Ja nämä ainakin täällä osoittaa vielä johonkin muualle päin nämä täällä. Tuollakaan ei nyt näytä ihan vielä siltä. Eli mä vähän ajattelin, että onko tää niinku vielä nää niinku 180 astetta pielessä nää. Nyt ainakin lähti heti kyllä menemään alaspäin toi kepakko. Katso, että ei se mene niin alas, että ei se nyt millään niin alas mene, että se katoaisi tuonne. Nyt se tulee jo takaisinpäin. Vähän osuu tuo tötteröön mukavasti. Siinä se alkaisi olemaan. Joo, täällä tosiaan täällä rupeaa näyttämään, että noin osoittaa noin ekat mollukat tuonne niin kuin keskelle ja ylös, niin mä luulen, että nyt ollaan aika lähellä totuutta. Ja jos tuolla syöpymään nyt jonkun verran toki noissa nokissa on, mutta ei mun mielestä mitenkään kohtalokkaalta näytä vielä, että aivan jees. Mutta nyt mä otan tuon nyt tuosta pois, koska nyt näyttää hyvältä. Ja sitten seuraavaksi pitää saada se lukituspinni. Se on jossakin tuolla startin työnä vissiin, niin kuin millä lukitaan sitten tuo kampiaksilla paikallensa. No niin, ja täspä nyt olisi sitten tämä setti, millä olisi tarkoitus saada lukittua tuota moottoria. Ja tämä kai tulee siihen niin kuin nokkien etupäähän ja tuo sinne takapäähän sitten. Ja tämä on itse asiassa enemmän se vanoksen lukitus vissiin tämä, kun siinä on nämä tapit, mitkä tulee sinne sitten tuosta. Mutta tämä kai nyt on se, mikä ensimmäisenä tarvitaan. Eli tällä pitäisi saada se vauhtipyörä lukittua, niin mä koitan saada tämän tukittua tuonne johonkin. Sinne on siis aivan mahdoton nyt nähdä mitään. Se on siis tällä puolen moottoria, tällä kuskin puolella. Se on niinku startin alapuolella ja sen öljypohjan niinku tason yläpuolella tavallaansa. Mutta ei me nyt saada sinne oikein kameraa millään. No niin, mä kuulkaa jopa sain sen lukitustapin sinne paikallensa hetken kun tuossa ähersi. Ei se nyt ihan ollut minuutin eikä 5 eikä 10 minuutin homma, mutta siellä se nyt on ja mä luulen, että mä saan vähän ehkä näytettyäkin, että miltä se näyttää. Eli kömmitähänpäs nyt tänne auton alle taas täältä näin edestäpäin. Tuossa näkyy öljypohja ja tuolla näkyy nyt sitten jo pikkasen sitä aluetta, mihinkä ollaan menossa. Mä oon siis ottanut tuosta edestä nyt sen pellinpalan pois, että tuo vauhtipyörä näkyy tuolta. Se helpottaa tätä hommaa aika paljon. Jossakin videolla suositeltiin sitä, niin minähän tein näin. Tuosta olisi niinku teoreettinen mahdollisuus nähdä kamerallakin ehkä tuonne, mutta se on kyllä tosi teoreettinen. Kun sitä pitää nähdä niin tuota vauhtipyörää pikkasen tuonne niin mutkan taakse, niin siellä se on se tappi itse asiassa täältä. Tuosta me ehkä päästään vähän sinne lurkkaamaan. Tuolla. En tiedä tarkentaako yhtään kamera, mutta tossa nyt pitäisi vähän näkyä se tollanen tappi tuolla. Ja se ei nyt varmastikaan näy kameralle, mutta kun sitä oikein täältä tihrustaa valon kanssa silmillä, niin siinä pystyy näkemään sen paikan, mihinkä se pitää osua tuo tappi. Niin kyllä se helpotti sitten, kun toisella kädellä pyöritti tuolla räikällä konetta pikkusen ja sitä pystyi hienosäätämään vähän siinä molempiin suuntiin, että sai sen kohdallensa. Se oli hankalaa, mutta siellä se nyt kuitenkin on. Nyt on muuten sitten aika jännät tilanteet täällä taas kerran päällänsä. Ja huomaa muuten hyvin, miten tulee sinistä valoa tuosta ikkunasta, kun lumihanki tuolla hohtaa pihalle ja ikkunat auki. Mutta on jännät tilanteet, niin katsotaan minkä takia. Nythän olisi tarkoitus saada lukittua tätä yläkertaa sitten kanssa, että me saadaan irrotettua täältä näitä juttuja. Ja nyt on sitten siihen työkalut käytössä, eli tällä lukittaisiin nämä vanokset. Tuolla on nuo kolot sitten, niin ne pitäisi nyt sitten osua näihin tappeihin. Ja nehän osuu tosi kauniisti, eli kertoo siitä, että mä oon saanut lukittua sen alakerran oikein ja siitä, että täällä ei ole jako muuttunut. Eli ei ole tullut niin pahaa tilannetta, että olisi lähtenyt jakokin elämään sen takia, että olisi ketju niin löysällä. Mutta tämähän on siis hyvä. Tämä pullataan nyt tuohon sitten vain kiinni. Mutta tuo ei ole hyvä tuo toinen pää. Täältähän tällä pitäisi lukita nämä nokat sitten täältä takaa lukkoon, niin sitten kun me irrotetaan tästä nuo vanospyörät, niin ei lähde nämä nokat pyörimään. Niin tuossa on nuo kolot sitä varten. Ja tämä olisi tarkoitus asettaa nyt sitten noita öljyputkia varoen
jotensakin tänne näin. Mutta kuten huomaatte, se ei mene sinne. Se ei tosiaan mene sinne. Ja tähän on oikein selkeä syy, että miksi se ei mene sinne. Koska tätä kun katsoo tätä työkalua vähän tarkemmin, niin tämä päähän näyttää aika hyvältä. Siellä on niin kuin, 90 asteen kulma näyttäisi olevan niin kuin tuossa noin. Mutta sitten kun katsotaan tätä toista, niin ei olekaan ihan suorassa. Ei ole ihan suorassa. Ja musta kyllä tuntuu, että tuo pitäisi olla suorassa. Ja ongelmahan on siis tässä, eli tämä on siis tämä pinta tästä osasta on niin kuin leikattu vinoon ja vedetty siihen kierteekkin vinoon, että se on sitten tommosessa asennossa. Ei kai se nyt nuo pitäisi olla. Mun mielestä kaikki kuvat, mitä mä katsoin, niin kyllä musta näytti, että nämä on niin kuin molemmat niin kuin suorassa kulmassa. Että. Tuo on nyt sitten vähän hankalampi juttu. No, mä oon tässä koittanut nyt epätoivoisesti kikkailla ja mä laitoin tämän nyt kiinni täältä päädyistä. Suurin piirtein en vetänyt aivan tiukalle, mutta kuitenkin sen mitä sormin sai, niin tämä on tämä palikka tässä paikallansa. Ja sitten mä otin tämän, joka oli tässä, joka oli siis se suorempi, niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt sitä tälle puolelle ja hyvinhän se siihen menee ja puuttasin sen kiinni ja siellä on kulmat suorassa ja näin, niin se olisi tuossa oikein hyvä. Mutta sitten on tosiaan tämä toinen tapaus, niin kyllähän mä sen tuohon niin kuin voin sujauttaa näin, mutta ei nämä reijät täältä ole kohdallansa ollenkaan. Ja ensin meni jollakin prikkavirityksellä sitä suoristaa, mutta eipä se nyt kyllä onnistu sillä konstilla, että nyt kun sen näin laittaa, niin huomaahan sen, että ei se niinku, se ei vaan, mä en saa millään noita reikiä niinku mätsäämään tuolta niin, että tämä sitten vielä holahtaisi paikallensa, niin se ei kyllä onnistu. Mutta voisiko tämä nyt kuitenkin toimia niin, että jos mä lukitten tuon toisen tuosta näin, jätän tämän tähän, kyllähän tämä nyt niinku blokkaa, jos ei nyt aivan tuosta lennä johonkin, niin ettei tuo käytännössä pääse tuosta kyllä pyörähtämään, kun se ottaa tuolta kiinni vielä, jos tuohon laittaisi jonkun puristimen nyt kiinni tuosta, niin se voisi olla kyllä yksi. Tai tietysti jos olisi ovella, niin vetäisi tuosta nyt vielä reijä ja sillä. No sitä voisi tietysti kokeilla, en tiedä kuinka se mahtaisi onnistua, mutta niin tuossa on kyllä vähän vaikea, että se pitäisi tuossa asennossa niin kuin porata. No, ehkä mä saisin merkattua tonne, niin voisinhan mä kokeilla ehkä. Sitten mä saisin sen niin kuin jollakin lailla pitämään. Tai sitten tosiaan ajattelin, että mä vaan annan sen olla näin ja sitten takaisin laittaisi pitää niin kuin laittaa ensin vähän niin kuin tämä puoli tiukalle ja sitten vaihtaa tuonne ja sitten vasta tiukata tämä toinen puoli, se tulee varmasti ok. Otin tästä tosiaan ne öljyputket, mitkä vissiin roiskii tänne niin kuin nokille öljyä niin pois, ne oli tuossa vähän tiellä, niin nekin voi vaikka putsata sitten. Kyllä koko ajan tapahtuu, vaikka ei kamera ole päälläkään. Äsken siirsin tuota kuvausvaloa, mikä on tossa nyt, niin koppasin tuonne kattoon, että tämmönen kattovalo putosi mun päähän. Hetken ihmettelin, että mitähän just niinku tapahtui, mutta se on semmoisella pikakiinnikkeillä siellä vaan, niin sen sain pukattua sitten takaisin sinne helposti. Niin ei käynyt kuinkaan. Mutta nyt on kaikki mun koneistustaidot käytetty kyllä, että mä oon nyt sitten tämän kierron osan laittanut tähän paikallensa. Eli mä sain tehtyä sinne nyt reijät ja sitten kierteet sillä lailla, että sieltäpä tuo nyt sitten on pultattu tuohon kiinni. Eli se on sitten eri paikassa kuin missä se oli alun perin tuossa. Ja en oikein vieläkään tiedä, että onko se muka nyt suora, kun ei se mun mielestä niin kuin, on vähän vaikea tuosta katsoa, mutta ei se nyt muista ole, mutta se sopii nyt tosi hyvin. Että kun mä kiristän tuon suoran jutun tuolta, niin tämä nyt sitten pitää sen nokan siinä nykyasennossa, mutta vähän tuntuu, että onko se edellisellä remppaajalla jäänyt jo pari astetta vinoon toi niin pakonokka, että kun tämä jotenkin niin hyvin siihen sujahtaa, mutta tämä nimenomaan oli tämä kierrojuttu, siis se oli tässä niin kuin imupuolella eikä pakopuolella, että en mä tiedä, mä oon aivan pihalla kaikesta jo, mutta pääasia, että mä saan pidettyä samassa niin kuin asennossa, missä ne oli, niin eikö sillä nyt sitten pärjätä, ainakin auto on sillä hyvin toiminut. No, siinä se nyt ainakin on pultattuna paikallansa se kone sitten, ei pääse pyörimään, niin eiköhän tässä nyt sitten saa ruveta
aukomahan taas tuolta jotakin, varmaan tuo apulaiтерemmi pitää ottaa pois ainakin. No nyt on taas käynyt niin, että mä oon kohdannut seuraavan vastustajan. Mä en tiedä vielä onko tämä loppuvastus, jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin ei varmaan ole, mutta tää on semmoinen joku välibossi, mikä tuli nyt tähän ja se on nyt sen kaltainen, että tuo pitäisi saada toi Kampiaksilan sen hihnapyörän pultti sieltä auki. Tai jos ollaan tarkkoja, niin ei se kyllä ole se hihnapyörän pultti, koska se on mulla tässä jo kädessä, eli tämä mä oon sieltä kyllä jo napannut pois, se oli 6 pultilla kiinni ja niin se ei ollut sinänsä mitään ongelmaa saada niitä kuusiokoloja sieltä irti, mutta tämä on nyt sitten se, mikä pitää tavallaan justiin sen niin kuin, hammaspyörän siellä kiinni, sen alimman, mikä sitä ketjua siellä liikuttaa, niin se pitäisi saada nyt sitten irti. Ja se on tiukas. Se kiristysmomentti taitaa olla 300 Nm, mutta en tiedä miten lujaan se on sinne istahtanut ja mulla on tämmöisiä ongelmia sen kanssa. Tästä jos mennään katselemaan tänne näin, niin se näkyy tuolla. Se on tuossa kuvan keskellä tuo pultti. Tuo pitäisi saada irti. Siinä on myöskin nyt toi Stefa sitten tuossa toi Kampiaksilan etupää Stefa, minkä voisi tietysti vaihtaa, kun mulla on se uusi, niin kyllä mä näköjään pääsen siihen sillä käsiksi, että mä varmaan pääsen sitä vaihtelemaankin sitten, mutta toi pultti tosiaan tosta ensin auki. No tässä nyt näkyy tätä työkaluosastoa ja mitä on tähän kertynyt, eli tämä pitkä varsi, mikä tässä on, niin siellä on mulla jo tuo 2.2 hylsy kiinni ja mä oon sillä sitä vähän kokeillut siitä saada liikkeelle, mutta ongelmahan nyt on siinä, että kun tämä kone on täältä lukittu tuosta ja tuolta ja sitten varsinkin se toi vauhtipyörä on lukittu tuolta sitten koneen kyljestä, niin mä en voi aivan hullulla voimalla lähteä vääntämään, koska siinä käy niin, että nuohan vääntyy nuo työkalut sitten pilalle ja sitten ei ainakaan saada tuota ajoitusta enää kohdallensa näillä vehkeillä. Pulttipyssy olisi varmaan sitten kova sana. Se ei laita sinne sillä samanlaista vääntöä sitten tuohon koko masiinaan, niin sillä mä haluaisin tuota lähestyä. Ja tässähän tämä on tämä mun Ryobin pyssy ja nyt en muista tarkkaan mitä tämä vääntää, joku ehkä 300-400 Nm ja se pitäisi nyt sitten saada tänne. Mutta ongelmaksi muodostuu se, että se ei siis mahdu tonne kunnolla tonne väliin. Että sit kun se hylsy vielä laittaa, niin se menee tuosta syyläristä läpi, jos yrittää sitä sinne väkisin tukkia. No tuossa katoin sitten, että mitä Ryobilta löytyy mallistosta noita pulttikoneita sitten, niin ei siellä kyllä oikein ole tuohon niin kuin semmoista, mikä olisi pienempiä, missä olisi voimaa. Niin, no tässä on oikeastaan niin kuin yksi ratkaisu enää sitten varmaan jo siellä suurin osa arvaa, mitä mä oon nyt sitten tehnyt. Eli nyt muuten alkaa vaihtumaan väri noissa meikäläisen akkutyökaluissa. Kävin nimittäin erään työpäivän päätteeksi, tai no se oli mun näkökulmasta eilen, mutta kuitenkin niin hakemassa tällaisen. Eli mä innostuin vähän näistä punaisista työkaluista, tai oon jo pitkän aikaa miettinyt, että mikähän se olisi sitten, että jos mä lähden vaihtamaan noista tommosista keltaisista pois, että tuleeko sitten vihreitä Makitaa vai keltaista Devalttia vai sitten punaista Milkkaria. Ja kyllähän se näin on, että Milwaukee nyt sitten jotenkin sai mun sydämen vietyä. Ehkä se ainakin se laaja valikoima ja kohtuu hyvä saatavuus nyt oli semmoinen, mikä houkutti näissä ja näitä koneita tuntui löytyvän tosiaan moneen lähtöön. Ja tästä olisi ollut vielä semmoinen pienempi, eli tämä on nyt joku noin 15 senttiä niin kuin tämä osa. Olisi ollut vielä pienempi, en muista mikä sen mitta oli, mutta varmaan joku tyyliin 10 senttiä, koska se oli selvästi. Se oli melkein niin kuin tuosta pantaas poikki, niin tuo osa tuosta vielä keulilta pois. Niin se olisi tosi sievä, mutta se taisi vääntää joku päälle 300, joku 339 tai jotakin semmoista. Niin se oli vähän semmoinen, että mahtaako jäädä vähän pieneksi nyt sitten kuitenkin, niin tässä taas oli sitten heti paremmin potkua ja tämä mahtuu nyt kuitenkin tuonne, että on 5 senttiä niin kuin lyhyempi tästä, mitä se Ryobi, niin tämä pitäisi kyllä niin kuin fyysisesti mennä tuonne ja kohta sitten nähdään, että kuinka tällä tärähtää. No tuossa noita speksejä näkyykin, eli niin kuin melkein 900 Nm olisi tuo niin kuin avausmomentti maksimissaan ja kiinnipäin 745 olisi maksimi, että tällä pitäisi kyllä aika moni pultti aueta ja toki löytyyhän näitä sitten paljon kovempiakin vehkeitä, mutta ne on sitten taas jo isompia, että niin kuin tässä koko luokassa tämä oli mun mielestä niin kuin tehokkain mitä oli. Kun tuota olin ostamassa, niin siinä myyjän kanssa jutellessa vähän niin kuin mulle tuli yhtäkkiä mieleen vaan, että niin, että itse asiassa kyllä tällainenkin voisi kiinnostaa, että kun mulla ei ole tuollaista räikkää akkukäyttöstä ollut, niin että mitäs näitä löytyy ja olihan siellä useampaa mallia ja tämä oli tämmöinen nyt 3/8 karalla sitten ja tämä oli tämmöinen niin kuin vielä sievähkön kokoinen ja tällainen pitempi, että sitten se
puolituumainen, oli vähän jo semmoinen paksumpi möltti, niin mä ajattelin, että voisiko tämä olla semmoinen näppärä sitten tommosiin. No, mitä nyt alustahommia ja vaikka näitä moottorijuttujakin täällä kun tekee, niin 75 Nm taisi olla tässä poweria sitten ja jaha, magneettikin jäi kiinni. Tosiaan niin tämmöisen 3 amperitunnin akun otin siihen, että tää oli semmonen, mikä oli tämmöinen sievän kokoinen, että tähän saisi niinku isompiakin, mutta sitten se tulee semmonen isompi mokkula tähän, niin se ei ole aivan niin kätevä ehkä sitten tätä pyöritellä. Jos se on tämmönen niinku kantikas akku, mikä tossa on. Sen verran nuukailin, että yhden akun otin vain noihin kumpiinkin, mutta se laturi onneksi niin kun osaa ladata noita molemman tyyppisiä akkuja, että ei tarvitse sitä 2 laturia sitten ostaa. Mutta jos tuo kokoelma alkaa tästä nyt laajenemaan sitten, niin varmasti sitten akkuja pitää tietysti hommata lisää. Ette varmaan näe oikein mitään, mutta mä nyt kuitenkin tuosta yritän nyt jotakin teille saada näkyviin. Niin kokeillaan töräyttää. Tämähän oli muuten aika lujas. Koitetaan nyt vielä. Mä panin sinne vähän irrotuslitkua ja varmistin, että kyllä se on ihan normikierteellä. Mutta kestääkö tuo pultti? Tää takoo siitä aika hyvin palaa irti. No niin, riittävän kauan kun yrittää, niin kyllä yleensä aina joku antaa periksi. Joko mies tai sitten osat. Ja nyt lopulta onneksi osat antoi periksi ja vielä oikealla lailla, että mitään ei hajonnut. Eli mä kuumensin sitä pulttia nyt ihan tällä pienellä kaasutoholla sitten sitä lämmittelin. Ihan hyvän aikaa mä niin kun en kauhean isolla lieskalla päästellyt, tietysti aika varovainenkin pitää olla, kun tämän kanssa touhua tuolla. Ja mä ajattelin, että mieluummin vähän pidemmän aikaa, että se ehtisi, sehän on tosi massiivinen se pultti, niin että se lämpö menisi niin kuin ihan sinne päätyyn asti sitten tuolla sisällä. Niin. Lämmittelin sitä tovia ja sen jälkeen sitten vain uudestaan koneella, niin sehän lähti aika nätisti sieltä auki. Kyllä se lämpö oli jälleen kerran se ratkaisu tähän sitten. Sieltä se tuli. On tää aika mötkälle tosiaan, mutta niin kuin, aivan on niin kuin hyvän näköiset nämä kierteet tässä kyllä, että ei tässä ole mitään ongelmaa tämän vanhan kanssa, mutta lujas se silti oli. Ja tämähän mulla tulee uusi sitten, että tätä vanhaa nyt ei enää tarvita. Sitten mä irrotin jo tämänkin tuolta pakopuolen sieltä nokan päältä. Tämä on nyt joku pumppu. Mikä tämä nyt sitten on, en mä nyt ole perehtynyt tähän tarkemmin, mutta siis täällä on tällainen mäntä, mitä nokassa on semmoinen yksi limppu tälle, mikä tätä liikuttaa, ja sitten tuolla reijät, että kai tuolla öljy välissä liikkuu, ja sitten tämä jotenkin oli yhteydessä siihen polttoainepuoleen. Että joku tämmöinen pumppusysteemi. No nyt sitten voitaisiin mennä tänne näin, ihan tänne näin, joo. Niin pitäisi saada se ketjun kiristin tuolta pois, niin se on kai nyt sitten tuolla, mihinkä mä oon tuon avaimen laittanut paikallensa. Niin kuin siis tuolla. Näkyvyys on vähän rajattu, mutta kuitenkin sinne vaan 2 seiskaa tuollaista lenkkiavainta tarjoille, niin napsahti jo ainakin auki, niin mä koitan pyörittää sen sieltä pihalle. Niin ja tästä mä otin nyt sen lukitustyökalun tästä jo pois, sitä ei nyt tarvita, kun tää kone on tuolta takapäästä lukittu tuolta, niin nämä vanokset saa nyt tästä niin vapautua ja sitten vasta kiinni laitteessa laitetaan se työkalu taas tuohon. No niin, otetaan lyhyt viikon paussi tähän kohtaan. Kerkiette katsoa tänään vaikka jonkun toisenkin tubettajan videon vielä, kun en vie teiltä koko päivää aikaa. Seuraavalla videolla lupaan, että tulee ainakin yksi kunnon mokaus tähän samaan teemaan. Jatketaan siis tätä samaa projektia. Ja löytyy myös aika mielenkiintoinen yllätys sieltä koneen sisältä. Niin ei siis varmaan ollenkaan huono video sekään. Niin nähdäänpä sitten sunnuntaina tai sitten kun kerkiätte. Moro!